Miyamoto Musashi, kuinka kehittää itsekuriaasi? Ensimmäinen samurein ja sitten Ronin, Miyamoto Musashi tunnetaan Japanin historian suurimpana miekkailijana, suurelta osin hänen lähes surrealisen kurinalaisuutensa vuoksi. Itse asiassa sanotaan, että hän osallistui 60 taisteluun eikä koskaan hävinnyt yhtään. Hän osallistui ensimmäiseen taisteluunsa 13-vuotiaana kokenutta miekkailijaa vastaan ja selvisi voittajana. Hän voitti aikakautensa suurimmat miekkailijat yksi kerrallaan, kunnes valta oli hänen, ja vain hänen. Kuitenkin Miyamoto oli enemmän kuin pelkkä tämä. Hän ei ollut vain asiantuntija alallaan, vaan myös taiteilija, älykäs filosofi ja buddhalainen harjoittaja. Hän etsi merkitystä, kirjoitti kirjoituksia sodasta ja filosofiasta, ja hänen työstään tuli malli niille, jotka haluavat elää kurinalaista elämää. Viikkoa ennen kuolemaansa vuonna 1645 Miyamoto Musashi kirjoitti 21 periaatetta, joita kutsutaan Dokkodo, KSI, joissa hän hahmottelee tiukan, rehellisen ja askeettisen elämänkatsomuksen tai vahvasti itsekuraisen elämän. Tässä videossa tutustumme siihen, mikä teki Miyamotosta niin kurinalaisen ja miten voimme soveltaa tätä viisautta kehittääksemme omaa kurinalaisuuttamme. Laatu, jota on arvostettu ja kunnioitettu ihmisissä muinaisista ajoista lähtien, omaksumalla kurinalaisuus varmistamme, että vapautemme säilyy ja että tavoitteemme saavutetaan. Jos ihmiset ovat kurinalaisia ja pitävät kunniallista käytöstä, kansakunta tai sivilisaatio todella kukoistaa. Joten tämän mielessä, tässä on 4 elämän opetusta kurinalaisuudesta, jotka on poimittu Miyamoto Musashin sanoista, vältä tekemästä asioita vain nautinnon vuoksi. Miyamoto sanoo, älä tavoittele nautintoa pelkästään nautinnon vuoksi. 1600-luvun loppupuolella Miyamoto, joka tavoitteli suurimman miekkailijan asemaa, vaelsi ja asui jopa synkimmillä ja pelottavimmilla paikoilla. Ei olisi yllättävää löytää häntä yksinäisessä metsässä kylmien öiden aikana, vain miekkojensa seurassa. Miyamoto ymmärsi, että suuruudella oli hintansa ja hän oli valmis maksamaan sen, kuinka kallis se olisi. Nuoresta iästä lähtien hän uhrautui maallisten halujen ja mukavuuden vuoksi keskittyäkseen siihen, mitä halusi olla, ja pysyäkseen uskollisena valitsemalleen tielle. Hän uskoi, että ylellisen kodin, hyvän ruoan ja ylellisten tavaroiden tavoittelu oli häiriötekijä. Nyt kuvitellaan Miyamoto-versio, joka päättää antautua nautinnoille, jotka eivät palvele hänen yleistä tavoitettaan. Nukkua myöhään joka päivä tai kuluttaa säännöllisesti kaloririkkaita ja ravitsemuksellisesti köyhiä aterioita. Luuletko, että hän olisi saavuttanut saman menestyksen kehittäessään taitojaan ja tulemalla Japanin feodaalihistorian suurimmaksi miekkailijaksi? Luultavasti ei. Nykymaailmassa, jossa hedonismi kasvaa, on paljon nautintoja, jotka monille tuovat mukanaan tarkoituksen puutteen. Ja kuten monet ihmiskunnan historian suuret nimet väittävät, merkityksen löytäminen on se, mikä todella tekee meidät onnellisiksi. Nykyään hetkellinen nautinto on helpommin saatavilla kuin koskaan, mutta surullinen totuus on, että jatkuva antautuminen nautinnoille ei johda onneen, se voi johtaa tyhjyyden tunteeseen ja jopa riippuvuuteen äärimmäisissä tapauksissa. Nykyään nautinto on niin helposti saatavilla, että se on melkein pelottavaa. Sinun tarvitsee vain ottaa puhelin taskusta saadaksesi välittömän annoksen dopamiinia, jota kaikki haluamme. Nykyajan maailman huomion suuntaamalla taloudella nautinto on yksi arvokkaimmista valuutoista, harvoin olet sen ulkopuolella. Mitä tahansa teetkin, joku tuote tai palvelu vaanii taustalla, yrittäen houkutella sinua tyhjillä lupauksilla onnesta. Nautinnon vastalääke on tarkoitus, uskoa johonkin, joka todella määrää päiväsi tavalla, joka voi viedä sinut eteenpäin, riippumatta houkutuksista, riippumatta ympärilläsi olevista nautinnoista. Meidän on katsottava niitä, jotka ovat onnistuneet löytämään merkityksen ja taistelemaan nautintoja vastaan, kuten Miyamoto. Miyamoto tunsi, että antautuminen nautinnoille vie meiltä aikaa, koska hyvin käytetty aika on sitä, kun teemme jotain, jolla on merkitystä, ja sitä tunnetta ei voi voittaa. Mitä Miyamotoon tulee, vaikka yhdistäisit kaikki elämän nautinnot, se ei silti ole verrattavissa siihen tunteeseen, kun saavutat tärkeän tavoitteen. Tehdäksemme merkityksellisiä asioita on aina todellinen onnen lähde. Kuvittele, kuinka ylpeä olisit,
jos esimerkiksi lukisit joka päivä vähintään 15 minuuttia vuoden ajan, kuvittele terveellinen keho kovan treenaamisen jälkeen kuukausia ja kuukausia, ajattele päivää, jolloin kaikki yrityksesi aloittaa liiketoiminta lopulta palkitaan, ja näet asiakkaiden virtaavan runsaasti, onko hetkellisen lyhyen aikavälin nautinnon tuottama onni todella oikeudenmukainen verrattuna siihen onneen, joka syntyy saavutuksesta. Ajattele tätä seuraavan kerran, kun tunnet houkutusta napata puhelin sen sijaan, että tekisit sen vähemmän nautittavan asian, jota todella haluat tehdä. Keskity yhteen asiaan ja laajenna horisonttejasi siihen. Miyamoton sanoin harjoittele ja ymmärrä havainto, että tuntiessasi yhden tien, tunnet 1000. Miyamoto omisti elämänsä miekan hallitsemiselle. Nuorena hän harjoitteli häikäilemättömästi aamunkoitosta auringonnousuun asti ja laajensi jatkuvasti rajojaan. Itse asiassa hän jätti synnyinkylänsä 15 tai 16 vuoden ikäisenä matkustaakseen ympäri maata ja oppiakseen parhailta mestareilta sekä haastellakseen kaikki taistelijat, joilla oli maine kaksintaisteluista. Hämmästyttävä tehtävä, joka ei koskaan saanut häntä epäonnistumaan tai häviämään. Miyamoto ei pelännyt ketään, hänen tavoitteensa olivat vertaansa vailla, ja kiitos hänen moitteettoman ja pelottoman harjoittelunsa, hänen taitonsa olivat vertaansa vailla. Hänen menetelmänsä tunnettiin ja pelättiin, ja vaikka Miyamoto oppi vain yhden taidon, hän tiesi kuinka ilmaista sitä tuhansilla eri tavoilla. Nykyään elämme maailmassa, jossa meitä ympäröivät lukemattomat mahdollisuudet ja tilaisuudet. Tämä on jotain, mitä meidän tulisi arvostaa ja tunnustaa. Ja niinpä voisi ajatella, että ennemmin tai myöhemmin kaikki löytävät oikean tilaisuuden, joka vastaa omia tavoitteitaan, ja lopulta kaikki tulevat toteutetuiksi. Mutta todellisuus harvoin on niin yksinkertainen. Itse asiassa nämä monet mahdollisuudet voivat usein aiheuttaa vielä suurempia ahdistuksia, niin monta kertaa, että sille on jopa termi, päätöksentekoparalyysi. On kuin menisit itsepalvelubuffetiin, sinulla olisi oikeus laittaa lautaselle mitä haluaisit, ja aluksi innostuksesi olisi mittaamaton. Mutta mitä enemmän harkitset buffaissa olevaa, sitä ahdistuneemmaksi tulet. Itse asiassa monia herkullisia ruokia voidaan valmistaa sinulle, mutta ihmisen vatsa ei ole niin suuri. Hän tätä, kaikki saadaksesi suuren ja sotkuisen lautasen lopussa, jota et voi edes lopettaa, saati sitten maistaa kunnolla, kun syöt. Yrityksessäsi olla menettämättä mitään kaikki muuttuu sekavaksi ja epämiellyttäväksi sotkaksi, ja katsot tyhjää lautasellasi. Ja juuri tämä tapahtuu maailmassa juuri nyt, ihmiset usein eksyvät lukemattomien mahdollisuuksien edessä, kykenemättöminä seulomaan niitä ja keskittymään vain yhteen. Monet ihmiset ajattelevat myös voivansa olla hyviä kaikessa, joten he hypähtävät taidosta toiseen, mutta koska heillä ei ole kärsivällisyyttä ja keskittymistä saavuttaakseen syvällisen ymmärryksen taso, he lopettavat täysin tämän mahdollisuuden. Ja sitten he masentuvat, kysyen miksi eivät koskaan saavuttaneet haluamaansa tasoa, he päättävät, että asiat ovat niin, siirtyvät seuraavaan toimintaan, ja niin sykli alkaa uudelleen. Joten mitä voimme oppia tästä on, että kun kokeilet eri aloja ja eri mahdollisuuksia todella syventymättä niihin ja antamatta itsellesi aikaa omaksua niitä, et koskaan voi todella hyötyä niistä kaikista. Tehtäväsi löytää polku, jolla tunnet olevasi täytetty, on aina uudelleen käynnistystilassa. Aivan kuten Miyamotolla, meidän on varattava aikaa ymmärtääksemme todella mitä meillä on käsissämme ja suodattaa kaikki ulkoiset häiriöt, oli ne sitten kuinka houkuttelevia tahansa. Aivan kuten Miyamoto, meidän ei tulisi tyytyä tuntemaan vain pinnallinen ymmärrys kurinalaisuudesta kun todellinen kauneus on juurtunut sisällemme. Aivan kuten Miyamoto, meidän on omistauduttava aikaa taidolle ja tutkittava lukemattomia tapoja hallita sitä. Tietysti voimme sitten siirtyä toiseen taitoon, kuten Miyamoto teki aloittaessaan kirjoittamisen ja filosofian, mutta vasta kun olemme täysin ymmärtäneet kyseisen taidon. Pidä keskittyneenä, kuten Miyamoto sanoi, älä koskaan poikkea tieltä. Toisin kuin monet korkean statuksen ihmiset yhteiskunnassa, Miyamoto ei tavoitellut ylellisen elämän mukavuuksia. Syntyessään kunnioitettuun perheeseen, hän olisi voinut asettua, nauttia hyvästä ruoasta ja mukavuudesta, mutta sen sijaan lähti nuorena kohtaamaan tuntematonta unelmiensa perässä. Miyamoto näki maailman eri tavalla, ja ehkä siksi hän erottui ja saavutti sen, mitä saavutti.
Vaikka hän oli täyttänyt tehtävänsä ja saavuttanut suuren maineen, hän ei antautunut ylellisyyteen. Itse asiassa häntä pyydettiin usein jäämään hienoihin paikkoihin, hän pysyi niissä vain lyhyen ajan ennen kuin lähti etsimään uusia oppimisia ja taitoja. Miyamoto oli mies, jolla oli melkein yliluonnollinen itsekontrolli, päättäväisyys ja kurinalaisuus, toteuttaen unelmiaan keskittymällä ja priorisoimalla todella tärkeät asiat. Hän varmasti arvosti ylellisyyksiä, kuten hyvää ruokaa, kun ne tulivat eteen, mutta tärkeintä oli, että se ei määrännyt hänen toimintaansa. Tällä tavoin Miyamoto eli, ja näin hänet muistetaan. Miyamoton filosofian ydin oli, että elämässä meillä on kaksi tietä. Yksi on houkutteleva, täynnä haluja, hyvää ruokaa ja hauskaa, täynnä ihmisiä, joten se on selvästi suosittu valinta. Toinen on kietoutunut läpitunkemattomaan sumuun, ilman selkeitä yksityiskohtia. Välimatkalla voitaisiin ajatella, että ensimmäinen polku on selvästi paras valittavaksi, mutta ilman tietämystäsi toinen polku johtaa vapauteen, merkitykseen ja sisäiseen rauhaan. Tämä tie ei ole iloinen, se vaatii päättäväisyyttä, kurinalaisuutta ja usein uhrauksia, mutta ennemmin tai myöhemmin ne, jotka päättivät kulkea tätä polkua ja asettivat etusijalle sen, mikä olisi heille hyödyllistä, jopa kaikkien odotusten vastaisesti, kokevat elämän paljon syvemmällä tavalla kuin ne, jotka antautuivat halujen ja välittömien nautintojen tavoittelulle. Esimerkiksi, jos et ole tyytyväinen ulkonäköösi ja päätät asettaa itsellesi joitakin terveystavoitteita, joka päivä kohtaat kaksi valintaa, epäterveellisen ruokavalion valinta ja harjoittelun väliin jättäminen, tai terveellisen ruokavalion valinta ja harjoitusohjelman noudattaminen. Toinen tie vaatii, että uhraat lyhytaikaisia nautintoja epävarman päämäärän hyväksi, joten on ok, jos tunnet pelkoa tai ahdistusta ajatellessasi sitä. Itse asiassa, jos et tunne edes pientä ahdistusta tai pelkoa, on todennäköistä, että et poistu mukavuusalueeltasi, joten vähän pelkoa on hyvä asia, se on merkki siitä, että silmäsi ovat täysin auki. Se on kuin erämaan tutkiminen, kyllä, sinulla on jano, tunnet sietämättömän auringon pään päälläsi ja se näyttää yhtä armottomalta kuin tuloksettomalta, mutta ajan ja kurinalaisuuden kanssa löydät kaikkein uskomattomimmat kadonneet aarteet suoraan edessäsi. Ne korvaavat kaikki uhrauksesi, laittavat hymyn kasvoillesi, luovat aukon sydämeesi ja ymmärryksen mielessäsi, jotka kantavat mukanasi ikuisesti. Elä eheästi ja säilytä kunniasi. Viimeisessä Miyamoton lainauksessa tähän videoon hän sanoo, voit hylätä oman ruumiisi, mutta sinun on säilytettävä kunniasi. Miyamoto Musashin filosofia, Bushido, on samuraiden noudattaman välttämättömän käyttäytymiskoodin kulmakivi. Bushido on joukko hyveitä, joita voi noudattaa elääkseen moraalista ja ylevää elämää. Tällä filosofialla on 7 päähyvettä, eheys, kunnioitus, sankarillinen rohkeus, kunnia, myötätunto, rehellisyys ja uskollisuus. Vaikka tämä koodi vaatiikin oman jaksonsa, on oikein sanoa, että käsityksemme samuraista, heidän sankarillisista teoistaan, kunniallisista kuolemistaan ja jalosta käytöksestään, ovat kaikki olleet Bushidon ajama. Vaikka kunnia mainitaan nimenomaan vain yhtenä 7 hyveestä, kun sen ottaa huomioon, Bushidolla on kaikki tekemistä kunnian kanssa. Kunnia on liima, joka yhdistää kaikki muut käyttäytymiskoodin hyveet. Kunnia on itsekunnioitusta, ja kun kunnioitat itseäsi, käyttäydyt rehellisesti ja eheästi. Kunnia on oikean puolustamista, joten kun olet näissä tilanteissa, älä peräänny, vaan toimi rohkeasti. Kunnia tarkoittaa, ettet tallaa heikkoja tai haavoittuvia ihmisiä, että kun olet vallan asemassa, olet myötätuntoinen. Ja lopuksi, kunnia tarkoittaa valmiutta riskeerata kaikki säilyttääksesi niiden kunnioituksen, joista pidät, toisin sanoen, olla uskollinen luuhun asti. Kunnia ja kurinalaisuus on tehty samasta kankaasta, ja toisen kehittäminen johtaa usein suoraan toisen parantamiseen. Esimerkiksi, kuvittele, että työskentelet tyypillisessä toimistossa ja olet ollut samassa asemassa joitakin vuosia. Tällä hetkellä kaikki on rutiinia etkä juuri tarvitse ajatella päivittäisiä prosesseja ja olet tylsistynyt, joten löydät oikoteitä ja vaihtoehtoisia ratkaisuja, alat myöhästyä ja pitää pidempiä taukoja, yrittäen minimoida harkinnan määrää, jonka annat työllesi välttääksesi tylsistymistä.
Sillä välin kollegasi on samassa asemassa, palkattu samaan aikaan, on tehnyt täsmälleen samat oikotiet, mutta käyttää sitten tätä ylimääräistä aikaa uusien ideoiden ja strategioiden kehittämiseen, ja nyt sinua haetaan tähän ylennykseen. Kun kysyt, miksi, sinulle sanotaan, että sinulta puuttuu kurinalaisuus. Onnettomuudessasi päätät olla proaktiivinen ja ottaa musashin lähestymistavan, päätät tulla ajoissa, tehdä parhaasi laadukkaan työn tekemiseksi, käyttää aikaa yrittää löytää tapoja parantaa työtäsi ja yleensä käyttäytyä kunniallisesti, ilman huijaamista tai salakuljetuskäyttäytymistä. Ja tässä on mielenkiintoista, käyttäytyessäsi kunniallisesti tällä tavoin, tulet itse asiassa kurinalaiseksi. Esimerkissämme on joitakin avainsanoja, ja ne ovat ajoissa, laadukkaan työn tekeminen ja kunniallinen käyttäytyminen. Eivätkö nämä hyveet kaikki sovi johdonmukaisuuden lipun alle? Ja eikö johdonmukaisuus ole kurinalaisuuden perusta? Ja kun tämä on tehty, elät kunniallista elämää. On tärkeää varmistaa, ettet poikkea tieltä ja pysyt kurinalaisena, mutta yhtä tärkeää on olla rankaisematta itseäsi, kun asiat eivät mene putkeen. Tunnet, että asiat ovat näin ja työskentelet niiden parantamiseksi, sen sijaan, että syyllistäisit itseäsi. Ajan ja energian tuhlaaminen itsensä rankaisemiseen ei ole erilaista kuin häiritseminen välittömillä nautinnoilla, molemmat ovat tapoja välttää kunniallista toimintaa. Ja eläminen kunnialla ja kurinalaisuudella on parannuskeino ahneuttamme, kateuttamme ja itsekkyyttämme vastaan. Ja kuten aina, jos pidit tästä videosta, älä unohda tarkistaa koko filosofia elämän soittolistaamme ja lisää videoita auttaaksesi sinua löytämään menestyksen ja onnen käyttämällä antiikin filosofista viisautta. Älä unohda tilata. Kiitos paljon katsomisesta.